Mä luulen, että sä et ikinä arvaa, mitä mulla on täällä. Täällä on nimittäin tekosilmät lapselle, joka on syntynyt ilman silmiä. Mutta nämä tekosilmät on väriltänsä läpinäkyvät ja myös toi Iiriksen kohta tuolla on läpinäkyvä. Tää johtuu siitä, että tämä lapsi aistii valoa niillä tavallaan, hänellä on vähän tämmöiset kehittymättömät silmät siellä takana ja ne aistii valoa. Ja nyt kun me laitetaan sinne proteesit, jotka läpäisee valoa, niin hän saa sitä valoa sinne silmään, mutta kuitenkin ne näyttää silmiltä enemmän kuin että siellä olisi vaan tyhjät paikat. Ja lisäksi tämä väri, minkä lapsi valitsi itselleen, moi Noora, on käärien väri. Mä esittelen nämä teille kohta tarkemmin. Tänään on tosi mielenkiintoinen päivä silmäproteesien kanssa. Erikoisia töitä. Päivän ensimmäinen asiakas saapui meille, koska hänen silmäkuoppa vuotaa yöllä verta ja tässäpä siihen syyllinen. Tämmöistä ei silmäkuopassa kuuluisi olla. Tämä on ilmeisesti siis limakalvoa, joka on täyttynyt verellä. Tämä oli aika tunnotonta, eli mä pystyin rauhassa kokeilemaan, mutta se on jossain tuolla kiinni ja se pitäisi sieltä mielellään sitten poistaa. Me lähetettiin hänet sitten tästä silmäpolille. Se mitä me voidaan tehdä on, me porattiin tonne proteesin taakse tommonen tila sille limakalvolle, että se saa siellä rauhassa olla ja niin, että se ei etenkään sitten yöllä siellä hiero ja hinkkaa. Tämä on nyt kiillotettu ja asiakas pääsee sitten kotiin odottamaan soittoa silmäpolilta. Päivän toinen työ on mielenkiintoinen sen takia, että tämmöistä ei ole täällä ennen nähty. Tästä on siis lohjennut pala pois. Tämä on pudonnut kivilattialle ja sieltä on lohjennut pala ja näinhän ei saisi käydä. Me korjataan se tietenkin velotuksetta ja ihmetellään, että miten näin on päässyt käymään, mutta harvinainen tapaus oli toi. Sitten päästään viimeistelemään näitä mun alussa esittelemiä kääriä värisiä silmiä. Eli nämä on tosiaan siis läpinäkyvät, jotta sinne silmään pääsee valoa. Se valon aistiminen on aika tärkeä ominaisuus ja kiva fiilis, että sieltä niin kuin näkee sitä valoa. Sen takia tehdään läpinäkyvät ja on tärkeää, että siellä ne silmäproteesit on, koska kun ne kasvot saa tavallaan tukea näistä proteeseista, niin kasvojen luut kehittyy sitten oikein, eikä jää semmoiseksi pieneksi toi silmien alue. Tässä nämä on nyt sitten valmiina. Ja aikaisemmat silmät me tehtiin keltaiset hänelle ja nyt oli sitten vuorossa nämä käärien silmät. Ja hän on tämmöinen supermusikaalinen itse, niin ilmeisesti kääriä musiikkia ja kääriä koko tyyppinä on lähellä sitten sydäntä, niin nyt oli ihana toteuttaa sitten tämä toive, niin lapsi sai mieleisensä silmät.